selkeästi sillä rauhallisempi kuin toi edellinen hyrrä. No ei hyrriä ollut kumpikaan. No ei, minun mittapuuni no mukaan. niin, mutta siis on se vilkkaampi toi. Nee. Mutta vilkkaudesta täytyy sanoa, että se on, meillä se on huomiokyky. Joo, mä tiedän siis niinku. Joo, eli tää menee myös vilkkaaksi. Juu, niin varmaan. Joo, sillä tavalla. Joo, että se pystyy kyllä heti kohdentamaan kaiken, ettei jää reagoi kyllä. Niin. Eikö sillä tavalla ole? Joo. Mä ymmärrän kyllä, koska puhekielen vilkkautta käytetään eri lailla, että se, miten se liikkuu ja miten se on. Joo. Mutta eli tämä menee siellä vilkkaus +3 tällä meidän testiemme mukaan ja näiden juttujen mukaan. Laukaukset ne menee kokemattomaksi, että se pikkasen reagoi siihen vielä, mutta ei se mitään semmoista pelkoa siihen kuitenkaan tule, eikä ole semmoista mukasta. Minä sun paperit ihan täysin. Ettei nähdä kukaan mitään. No onneksi liittoon lähtee. Niin joo. Ja luoksepäästävyydessä, kiitos. Luoksepäästävyydessä, niin kyllähän sekin on hyvän tahton luoksepäästävä ja avoin ja ihan joka kohdassa sitä samaa asiaa. Ja kovuus. Sekin on ihan sama juttu. Hieman pehmeähän tääkin on. Kyllä se muistaa, kun se tulee uudestaan siihen tilanteeseen, mutta se pääsee kuitenkin ihan hyvin sitten tulemaan. Ei se haittaa sen toimintaa. Hermot. Täällä on arvosanana toi +1A, hieman rauhaton. Kyllähän se ihan hyvin niin kerää itsensä kasaan. Totta kai sinne kuormaa tulee, näkee selvästi, että tulee, mutta ei se haittaa sen toimintaa sitten kuitenkaan. Ja sitten tuo taisteluhalu, leukojen lihasten käyttö. Taistella jotain pelkoansa vastaan ja jostakin johonkin, niin oikeastaan sitä taistelua ei oikeastaan missään mua niin näkynyt kuin tuolla pimeässä. Et siellähän se oli äärettömän nopeakin vielä. Se ei ollut mikään paniikki sillä ihan selkeästi, se vaan lähti menemään. Et se oli aika jännä, että mäkään ihan tajunnut, että siellä oli niin nopea se kuitenkin. Eli, mutta taisteluhalu on -1 pieni. Ja puolustushalu, se on se, miten se tie laumaa puolustaa. No eihän tääkään halua puolustaa ja ei varmaan kuulukaan ehkä rotuunkaan tämmöinen asia. Eli se on niin haluton sekin. Ja terävyys tuossa seinä, mitä itse lähtee puolustamaan, niin ei se lähde puolustaa itse. Se meinas, se harkitsi. Siellä suumenijalla tälleen vähän urinaa kuuluu, mutta ei sit tullut kuitenkaan. Se vähän niin kuin ei oikein voi. Eli se on toi koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä. Harkinnasta ei vielä anneta pisteitä. Sitten on tuo toimintakyky, kelkka ja pimeähuoneen sinä erikoiskokeet. Ja ei me kelkallakaan paljon apuja annettu. Käännettiin siinä ja sitten tuo pimeässä ei mitään ehtinyt antaa. Siellä se oli niin omatoiminen. Niin kyllä se tuohon kohtuulliseen ihan hyvin riittää. Että se kun se ei puolusta, kuten testin mukaan, niin ihanteeseen pitäisi vähän puolustaa ja vähän olla silleen mukana näissä jutuissa. Mutta kyllä se riittää hyvin. Pisteitä tuli. Mä en muista paljon tuosta tuli, mutta sen mä muistan, että saman verran kuin toiselle koirasta, että 38 loppupisteen. 149 oli, kato se. Joo, mä en enää näe, kato tästä valossa niitä. No tää on ihan sama. Ihan sama. Niin, mä sanoin, että just puhuttiin siitä, että sulla oli sisarukset samassa testissä. Käyttäytyy eri lailla ja tasan voi sama. saada. Niin, joo, se precis sama. Koska tässä on aika suppeita valikoima. Niin, aivan. Mutta siis just silleen, ei haittaa. Ei, ihan hyvä. Se oli ihan makeoloinen koira. Se on tosi rauhallinen kaveri ja ihan iisisti ottaa. Kun ajattelin, että se on vain 3-vuotias kuitenkin. Niin, ja se on 3 kuukautta tullut meille. Niin, sekin vielä. Odotan, mikä se on 3 kuukauden vuotta. Meinasin, että mä odotan syksyn testin, mutta sitten mä en malttanut. Joo, ei, se on ihan kiva olo siitä. Täytyy muuttaa käsitystä seltteistä. No niin, siellä on seuraava. Kato sitten, että täällä on seltti-invaasio. Melkein portsu kauemmin. Joo, mustavalkoinen. No, mutta ihan kiva nähdä nyt näitä leikkaus ja vähän erilaisia. Niin. Mä oon nähnyt niitä niin paljon.